Tervetuloa uuden ajan uutisiin. Ilmastonmuutos on ollut median lempiaiheena viime vuosikymmenien ajan. Ihminen on nostettu pääsyylliseksi ja jopa lapset ovat huolissaan maapallon tilasta. Onko ilmaston tilanne kuitenkaan niin huolestuttava kuin millaisen kuvan olemme mediasta saaneet? Sanalle ilmastonmuutos on olemassa kaksi määritelmää. Tieteellinen ja poliittinen. Tieteellinen ilmastonmuutos ottaa huomioon kaikki ilmastoon vaikuttavat tekijät. Se tarkastelee ilmakehän pitkäaikaista muutosta niin alueellisesti kuin globaalisti. Termi on ollut tieteen käytössä yli 100 vuotta ja esimerkiksi hallitusten välinen ilmastonmuutospaneeli IPCC käyttää termin tieteellistä määritelmää. Poliittinen ilmastonmuutos rajaa ihmisen ainoaksi aiheuttajaksi. Se ei ota huomioon ilmaston luonnollista vaihtelua. YK lanseerasi poliittisen ilmastonmuutoksen määritelmän vuonna 1992. Mediassa uutisoitu ilmastonmuutos nojaa poliittiseen määritelmään. IPCC koostuu ilmastotieteen asiantuntijoista ja se perustettiin poliittisen päätöksenteon tueksi vuonna 1988. IPCC:n tehtävänä on koota tutkimuksia ja niiden pohjalta arvioida ihmisen vaikutusta ilmaston lämpenemiseen. IPCC:n laajat raportit tuovat kokonaisvaltaisesti esiin luonnolliseen ilmastonmuutokseen vaikuttavia tekijöitä. Se mainitsee täysimittaisessa AR5-raportissaan esimerkiksi merivirtojen pitkäaikaisen vaihtelun vaikuttavan pohjoiseen ilmastoon todennäköisesti ihmistä voimakkaammin. IPCC arvioi Atlantin monivuosikymmenisen oskillaation kääntyvän seuraavaksi laskuun. Tämä tarkoittaa pohjoisen ilmaston viilenemistä. Ihmisen aikaansaama osuus tähän verrattuna on pieni. Median ja politiikan käyttämät IPCC-raportit ovat lyhennelmiä täysimittaisista raporteista. Lyhennelmiin on poimittu vain osa päätelmistä ja niistä on jätetty pois luonnollisia maapallon lämpötilojen vaihteluun vaikuttavia tekijöitä. Hiilidioksidi on nostettu mediassa ilmastonmuutoksen merkittävimmäksi tekijäksi. Ihminen tuottaa hiilidioksidia käyttämällä fossiilisia polttoaineita, mutta ihmisen tuottama osuus koko maapallon hiilidioksidipäästöistä on vain 4,6%. Loput 95,4% hiilidioksidista vapautuu luonnosta, kuten esimerkiksi meristä, kasvillisuudesta ja tulivuorista. Tämä löytyy IPCC-raportista AR4. YK:n raportin mukaan Suomen osuus maapallon hiilidioksidipäästöistä on 0,007%. Hiilidioksidi ei ole saaste, vaan kasvikunnalle elintärkeä kaasu. Kansainvälinen tutkijaryhmä tarkasteli NASAn satelliiteilla kerättyä tietoa. He havaitsivat maapallon kasvillisuuden lisääntyneen viime vuosikymmenien aikana 18 miljoonalla neliökilometrillä, mikä vastaa yli 50 Suomen kokoista aluetta. Tutkimuksen mukaan hiilidioksidi selittää 70% vihertymisestä. Näin kertoo Bostonin yliopiston professori Ranga Myneeni. Ilmakehän nykyinen hiilidioksidin määrä 420 ppm, eli 0,042%, on kasveille yhä alhainen. Kasvit yhteyttävät paremmin hiilidioksiditason ollessa yli kaksinkertainen, eli yli 1000 ppm. Maapallon ilmasto on muuttunut koko sen olemassaolon ajan. Suomen ilmasto alkoi lämmetä pienen jääkauden jälkeen 1900-luvun alussa. Ilmasto on sen jälkeen kylmentynyt ja lämmennyt uudestaan 30-40 vuoden sykleissä.
Ilmasto tasaantui 2000-luvun alussa ja 2015 lähtien se on viilentynyt. Vuoden 2019 syyskuussa yli 500 tieteilijää lähetti YK:n pääsihteeri Antonio Guterresille kirjeen, jossa he kertovat selväsanaisesti mielipiteensä, ettei ilmastohätätilaa ole olemassa. Tieteellisestä ilmastonmuutoksesta kiinnostuneille järjestetään ilmastosiseminaari elokuun 15. päivänä Helsingin messukeskuksessa. Siellä ovat puhujina muun muassa emeritusprofessori Kari Mielikäinen, puiden lustotutkija Mauri Timonen sekä Kilpisjärven biologisen tutkimusaseman entinen johtaja Antero Järvinen. Mennään seuraavaksi historialliseen aiheeseen, jolloin tapahtui myös ilmastollinen mullistus. Seuraava aiheemme on maailman vanhin temppeli sekä muinaisina aikoina tapahtuneet valtavat ilmastonmuutokset. Aikaisemmin ajateltiin, että vanhimmat kehittyneet sivilisaatiot alkoivat kukoistaa noin 3500 vuotta ennen ajalaskun alkua. 1990-luvulla alettiin tutkia Turkista löytynyttä valtavan kokoista megaliittista temppelialuetta nimeltä Göbekli Tepe. Selvisi, että paikka oli ollut haudattuna maan alle noin 10 000 vuotta, eikä kukaan tiennyt sen olemassaolosta. Göbekli Tepestä on tähän mennessä kaivettu esiin 5 kivikehää, ja niitä on maan alla lisää vielä noin 20. Koko alueen tutkiminen voi kestää vielä yli 100 vuotta. Suurimmat megaliittiset kivet painavat noin 10-15 tonnia, ja ne sijaitsevat kivikehien keskellä. Pilareihin on veistetty kohokuvina eri eläimiä. Tämä heijastelee hämmästyttävää ammattitaitoa. Pilarit pysyivät alun alkaen pystyssä ilmeisesti ilman tukea, ja ne olivat maassa mahdollisesti sementillä kiinni. Paikan vanhimmat radiohiiliajoitukset ovat ajalta 9500 ennen ajalaskun alkua. Osa kivistä on antropomorfisia, eli ne esittävät ihmistä. T-kirjaimen vaakaviiva kuvaa ihmisen päätä ja pystyviiva vartaloa. Pilareilla on myös käsivarret. Nyt siirrymme kauas Pääsiäissaarille. Moai-patsaissa on samaa tyyliä kuin Göbekli Tepen pilareissa. Käsivarret tulevat lähelle napaa. Nyt kun tiedetään, että Göbekli Tepe on vähintään 11 500 vuotta vanha, niin voisiko olla, että myös Pääsiäissaarten patsaat pystyttänyt kulttuuri olisi jopa tuhansia vuosia vanhempi kuin mitä yleisesti ajatellaan? Geologi Robert Shockin mukaan tämä on mahdollista. Monissa Moai-patsaissa on näkyvillä pelkästään patsaan yläosa ja vartalo on hautautunut maan alle. Shock kertoo, että alueen geologiasta voidaan päätellä, että Pääsiäissaarten Moai-patsaita ei ole kaivettu kuoppaan, vaan ne ovat hautautuneet maan sisään tuhansien vuosien aikana. Göbekli Tepeä rakennettiin viimeisen jääkauden päättyessä. Jääkauden viimeinen vaihe, niin sanottu nuorempi Dryas-kausi, kattaa suunnilleen aikavälin 10800–9600. Maapallolla tapahtui silloin valtavia mullistuksia. Voidaan puhua globaalista ilmastokatastrofista. Esimerkiksi Pohjois-Amerikassa kuoli mammutteja sukupuuttoon. Ilmasto alkoi ensin lämmetä noin 10800 ennen ajalaskun alkua. Sitten tapahtui radikaali muutos ja lämpötila putosi nopeasti viimeisen jääkauden kylmimmälle tasolle. Kylmä ajanjakso kesti noin 1200 vuotta. Sen jälkeen lämpötila nousi jostain syystä nopeasti uudelleen. Muutokset olivat jättimäisiä. Esimerkiksi lämpötila kohosi nopeasti noin 7 astetta ja merenpinta nousi noin 120 metriä. Nykyisellä järjellä varustettu ihminen on ollut olemassa yli 150 000 vuotta.
Miksei tältä ajalta ole jäänyt minkäänlaista historiaa jäljellä? Tutkija Randall Carlson laski viimeisen 150 000 vuoden aikana tapahtuneet jättimäiset ilmastokatastrofit yhteen. Hänen mukaan sinä aikana on ollut 16 geologiaan ja ilmastoon vaikuttanutta suurta katastrofia. Puhutaan suuruusluokasta, jossa katastrofi pyyhkisi nykyisen sivilisaatiomme pois ja veisi meidät takaisin kivikaudelle. Tällaiset tapahtumat ovat voineet hävittää lähes kaikki jäljet aikaisemmista sivilisaatioista. On mahdollista, että elämme aikaisempien maailmojen jälkien päällä, mutta meiltä puuttuu oikea perspektiivi nähdä asiaa. Suurten katastrofien syinä on saattanut olla esimerkiksi kosminen impakti tai auringon paljon aktiivisempi vaihe. Leikitään erällä ajatuksella. Kumpi seuraavista vaihtoehdoista on todennäköisempi? Viimeisen 150 000 vuoden aikana ihminen on niin sanotusti pyöritellyt peukaloitaan noin 140 000 vuotta, ja suuri kehitysharppaus tapahtui sattumalta juuri viimeisen jääkauden päättymisen jälkeen. Toinen vaihtoehto on se, että aikaisemmin on saattanut olla monia kehittyneitä sivilisaatioita, joiden jäljet ovat hävinneet viimeisen jääkauden päättymisen aikaan verrattavissa oleviin katastrofeihin. Kirjailija Graham Hancock viittaa jälkimmäiseen ja sanoo osuvasti, koko ihmiskunta kärsii muistin menetyksestä. Palataan takaisin Turkkiin. Martin Swetman on tutkinut Göbekli Tepeen tunnettua pilari numero 43. Hän on tehnyt pilarista uuden tulkinnan. Swetman kertoo, että kyseessä saattaa olla tärkein löytö, mitä historiaan liittyen on koskaan tehty. Hänen mukaan linnun siivellä oleva pallo kuvaa aurinkoa. Pilarin yläosan käsilaukuilta näyttävät symbolit kuvaavat auringonlaskua horisonttiin. Eläimet auringonlaskujen vierellä symboloivat eri tähtikuvioita, kalojen, kaksosten ja neitsyen tähdistöä. Ajan saatossa auringon asema suhteessa tähtiin muuttuu ja pilarissa olevat symbolit täsmäävät täysin erään ajankohdan kanssa. Tämä on 10.950 ennen ajanlaskun alkua, plus miinus 250 vuotta. Göbekli Tepen rakentajat käyttivät todennäköisesti universaalia kieltä, eli astronomiaa, jolla he osoittivat tähtien aseman kyseisenä aikana. Ajankohta 10.950 voi viitata jääkauden päättymiseen liittyvään katastrofiin, tai se voi tarkoittaa aikaa, jolloin pilari veistettiin. Tähtiin perustuva pilari 43 ajoitus on kuitenkin 1400 vuotta vanhempi kuin vanhin Göbekli Tepestä saatu radiohiiliajoitus. Tämä voi selittyä sillä, että radiohiiliajoitukset on otettu seinistä, jotka ovat mahdollisesti eri ajalta. Näyttää nimittäin siltä, että osa pilareista on oletettua vanhempia. Ne kaatuivat luonnon mullistuksissa ja pilarien tueksi rakennettiin myöhemmin seinät. Yleinen ajatus on, että Göbekli Tepe haudattiin tarkoituksella maan alle. Jopa sellainenkin ajatus voi olla mahdollinen, että paikka ja siitä löytyvä tieto haluttiin säilyttää tuleville sukupolville. Mitä esimerkiksi Göbekli Tepeen pääsiäissaariin ja muinaiseen Egyptiin tulee, niin muinaisessa maailmassa näyttää olleen käytössä jonkinlainen universaali systeemi. Muinaisilla on ollut pääsy johonkin lähteeseen, joka on ollut heidän oman kulttuurisen kontekstin ulkopuolella. Ilmeisesti tämä lähde menee historiassa kauas taaksepäin, viimeisen jääkauden aikaan. Niin sanottu myyttinen historia liittynee tähän. Muistot muinaisista tapahtumista ovat jääneet elämään myyttien, eeppisten tarinoiden ja legendojen muodossa. Otetaan esimerkiksi tunnettu Atlantis-myytti. Alun alkaen egyptiläiseltä papilta Platonille kulkeneen kertomuksen mukaan kadonnut manner tuhoutui 11 600 vuotta sitten.
Se on sama ajankohta, jolloin viimeinen jääkausi päättyi ja Göbekli Tepeä alettiin rakentaa alusta alkaen tai jälleen rakentaa. Voisiko Platonin kertomuksessa olla sittenkin jotain perää? Tässä uutisemme tältä erää. Mukavaa päivän jatkoa!